ja raakaruoka tarkoittavat mahdollisimman prosessoimatonta ruokaa. Raakaruokakokin keittiöstä löytyvät uunin hellan ja mikron sijaan tehosekoitin, kasvikuivuri sekä raastinrauta. Raakaruoan ystävät sanovatkin, että näin raaka-aineet ja entsyymit säilyvät ruuassa suuressa määrin. Tapasimme M-maku-toimijan Mirja Kosken ja hänen kanssaan juttelimme hieman, mitä se raakaruoka oikein onkaan. Ruoka. Jokapäiväinen ystävämme. Tervetuloa ohjelman pariin. Tämä on Stadion. Superfood on eri maanosissa kasvavia tällaisia niin kuin ravintorikkaita ruoka-aineita ja ne on ollut olemassa. Ne on kasvanut siis vuosisatoja, jollei vuosituhansia. Sillänsä ne ei ole mitään uusia ruokia, mutta se on vaan sitten rantautunut tähän niin kuin 2000-luvulla sitten Superfood-nimellä. Et se on jotenkin helppo käsittää. Ja nyt kun ne on saatavilla myös eri maanosien nämä hyvät ravinteet myös meillä täällä, niin se on sitten se yläkäsite tälle asialle. No esimerkkinä nyt on kotimaisia on tietysti nämä tutut mustikka ja muut, niin kuin, jopa kurikääpä tietysti, mikä tossakin näkyy, niin se on ihan huikea omien metsien tuote, mitä muuten kannattaa sitten käydä poimimassa, jos vaan sattuu näkemään puussa. No sitten niin kuin mediassa tutuksi tullut goji-marja on tuolta Aasiasta, mikä oikeasti on todella hyvä tuote, mutta siitä tietysti on monenlaisia laatuja markkinoilla. Ja sitten on nämä muut niin kuin lääkinnälliset sienet, esimerkiksi lakkakääpä, reissi ja sitten muut nämä, jotka myös tulee Aasiasta. Raakaruoka on sitten kypsentämätöntä ruokaa, eli monesti käytetään, jos haluaa esimerkiksi leipää tehdä, niin se vaan niin kuin kuivataan kuivurissa, eli se ei yli 40 asteen kuumuuteen koskaan joudu se raaka-aine, mikä siellä on, eli siellä pysyy ja säilyy kaikki nämä ravintoaineet, mitkä sitten korkeammassa lämpötilassa tuhoutuisi. No sen mitä mä tiedän, niin esimerkiksi Juonet Nyströmillä on tää raaka brunssi, että heillähän on ollut se toki, olisiko se ollut 1,5 vuotta. Ja sitten ainakin Silvoplaysta saa tosta toiselta linjalta. Ja sitten jostain pienemmistä kahviloista kyllä keskustasta. Että niitä, niin kuin mä uskon, että niitä varmasti just nimenomaan nyt näyttäisi olevan semmoinen hetki, että niitä alkaa olla aika monessa paikassa, että se koko ajan niin kuin tulee suositummaksi. Meidän päätuote on smoothiet. Ja sitten nämä smoothieiden tausta-ajatus näissä smoothieissa on se, että me halutaan yhdistää huippuhyvät raaka-aineet herkullisiin makuihin. Ja jokainen juoma on mietitty huolellisesti niin, että kaikilla on tietty funktio. Ja sit me pidetään niinku kiinni näistä laatutekijöistä ja myös sit ekologisista tekijöistä kiinni koko tässä prosessissa. Että käytetään sitten myöskin niinku biohajoavia smoothielaseja. Ja tämä on niinku se ydin, ja sitten tästä tietysti on tarkoitus myös ehkä vähän repertuaalia laajentaa sitten muihin niinku samalla ideologialla muihin korkealaatuisiin tuotteisiin. Se on todella hyvä niinku moneen tilanteeseen. Se on helppo niinku tapa saada kehansa ravinteita. Se imeytyy, se imeytymisaste on tosi korkea, ja sitten se menee myös hyötykäyttöön nopeasti. Et esimerkiksi ennen treeniä, niin sen niinku, sit saa niinku hyödyn irti siinä mielessä, että saa niinku siihen elimistö saa ne kaikki boostit käyttöön, vaan esimerkiksi urheilusuoritukseen ja myös sitten palautumisessa tai sitten niinku välipalana. Tai se on niinku, ja se on myös esimerkiksi tässä ympäristössä kiireisille kaupunkilaisille, se on tosi niinku helppo tuote. No se on siis, mä itse innostuin näistä ruoka-asioista, tai olen itse asiassa aina ollut kiinnostunut, mutta sitten kun tämä Superfood tuli joskus silloin 4,5-5 vuotta sitten, vähän alkoi rantautua Suomeen, niin silloin mäkin innostuin niistä ja mun elämäntapa sitten pikkuhiljaa meni siihen, että se on niinku semmoinen intohimon asia ja sitten se rupesi pyörin mielessä, oikeastaan sieltä asti pyörinyt mielessä, että mitähän tälle voisi tehdä ja voisikohan tätä jotenkin jonkinlaiseksi konseptiksi sitten saada sen niinku muotoiltua tämän oman elämäntavan ja intohimon.